Mehän jäi yrittää etsiä. Ei saa. Nimenomaan, jep, ihan vitun totta oikein. Se on ihan vitun tyhmää vittu. Just se. Mikä? Just se. Mikä? En mä tiedä vittu, mä vaan kuuntelin. Mitä vittu? Ei rupee hermoon vittu. Et kyllä päässyt hampaat viime viikolla vaan. Vittu. Joo, vitsi. Ootko sä ollut missä oot ollut? Vittu sulla on hieno kamera. Kato tällä kundia vittu. Trasher Bikes, heittäät sä? Joo. Mikä vittu vannabii? No mikä vittu Rupee vannabii? huutelemaan. Mikä vittu vannabii? Älä muuta vannabii. Hei, Sä vannabii kieltämättä. Säkin näet.